4 tunnin hakkoa. Tuossa siinä traktori on nynni ja siinä oli aamulla tai päivällä aloitettiin 3 päivän mais. Huoma aamulla. 5 päivän mais aloitettiin. Tästä tultiin harventain. Täällä on vielä ajamatta jotakin ja tuohon on näköjään tipahtanut 1. Laittaa se tuohon. Ai, kolhupuun kyljessä. Mistäs? Aha, Ursuksesta tippuu osia. Joo. Kyllä siinä pikkuhiljaa oppii. Täällä on tätä ajamatonta. Tällaisia harakanpesiä tulee kasoosta. Eiköhän senkin opi. Täällä asti meinasin käyrä ja täältä pääsis takaisin tuohon keskirajatielle. Mutta se olikin niin pussinperä. Tuolla on kivikko nousu tuossa edessä, niin sitten on aivan turha ajatella pääsevän. Ja sitten tuosta on kivikkoa, niin eipä sieltä vasemman kauttakaan pääsisi kiertämään, niin se pitää ottaa vähän pitempään, niin mä palasin takaisin. Kompastuu melkein. Niin takaisin ja tästä sitten lähdin. Tästä oli aika hyvä pääsy tuohon keskirajatielle. Oli jo tossa vielä harventamista välissä, mutta pitää suunnitella ajouran paikkaa. Tuollakin mä kävin tätä keskirajatietä. Tuolla näkyy Ursus aika heikosti, mutta näkyy. Joo, kello on nyt 4, niin on hyvä lopettaa. 2 kuormaa puuta tuli siinä 4 tunnissa.